Se on moro! Tervetuloa uuden videon pariin. Nyt ollaan Osakassa Japanissa ja kalastusvälinen liike lukee tuossa ihan selvästi. No, taitaa johtua siitä, että siinä oli Varivassa ja Daiwa ja Shimano logot tuossa eessä. Mutta nyt mennään tutustumaan kalastusvälinen liikkeen valikoimiin täällä Japanissa, että minkä näköistä kamaa pojat myy ja mitkä on hinnat. Käydäänpä kattoo. Joo, tulin tähän kauppaan, niin siis tuo myyjä tuli heti englanniksi juttelemaan, kyselemään, että mistä oot ja mikä on homman nimi. Ja mä sanoin, Suomesta ollaan ja ekaa kertaa täällä Osakassa huomasin sun kaupan tässä naapurissa, niin tulin tutustumaan. Sitä kattelin ihan rauhassa ja kysele, jos tulee mielenkiintoista. No niin, tuossa kaverille selviti, että on kaiken näköistä. Kato, pieni ja aika näppärän kokoista onkivappaa on siinä. Mikä on hinta? 15 000. Sitten on koukkuja hyvin, vaikka minkä näköisiä. Tämä taitaa olla vähän semmoinen onkimispuoli tämä. Ainakin vaikuttaa sille. Tämä on siis meille nyt väärä osasto. Sitten tässä on vähän Keitekin jikit. Easy Signeri, paljonko maksaa? Easy Signeri, tuossa Easy Signeri 3. 814. Katsotaanpa paljonko tekee rahassa. 4 € maksaa Keitekki Easy Signeri 3. Swing Impact. Siinä on kato iso Easy Signeri. Jos tuo on 814 4 €, niin tämä on jotakin 6 € on tommonen 2 paketti Easy Signeri iso. Ja sitten tuossa on 800 oli se 4 €, tuo on, se on Apauttiaralla 5. On tämmönen 4,8 tuumainen Swing Impacti. Sitten on Jack. Siinä on kato iso rapujiki ja tuossakin on 6 € Jack Allin tuommoinen versio ja sitten Revol. Katoppa kun tuohon on laitettu uintilevy. Tämä on niinku 7 €. Ostetahan tuosta tuommoinen 1 kokkeeksi. Tuohan oli ihan hauskan näköinen. Siinä on kato hienoja tommosia bukijikejä. Sitten täällä on jikikoukkuja vaikka minkä näköisiä. Siinä on trailer hookia. Sitten on ihan normaali jiki tommosta koukkua, tai miksi ne sanoo, en muista mikä tämän nimi on. Onko se offset-koukku? Ei se oo se. No, en muista. En oo ostanut, niin en tiedä niitä. Siinä on, jos 800 oli 4 €, niin tuo on joku 3,50 pari koukkua. Mutta onkohan se titaniumia vai mitä tuo ois? Joo, tässä mulla menee aikaa pitempään. Saattaa minun pojat hermostua, kun... Sitten ois 1650, niin kato maalattu tämmönen kalanmuotoinen jiki. Sakamata Shad Real 5-tuumainen. Ja 1650, tämä olisi 8 € pyöreästi. Deeps. Gary Yamamoto, näitä mä oon nähnyt netissä, että aina mainostaa, niin semmonen. Katsotaanhan nyt. Joo. Katoppas sitten, kun on hienon näköinen paketti jikille tehty. Viepi tillää. Tämä on joku 8 × 8 senttiä ja 8 korkea. 8 € Apauttiaralla on hinta. 7,58 €. Tämmönen elastomaksi jiki on kyllä hyvän näköinen. Ja siinä on kato siitä tommonen L-koko. Joo, tämä on sen 8 € kappale. Oli kyllä elävä sen näköinen. No niin, sitten on hyvän näköistä vaappua ja Rapala näkyy olevan täällä. Kato, siellä on originaalia sinkingiä. Siinäkin on kato Lazy Swimmer. 6600. Katsotaanpa paljonko mä oon 6600. 35 € on tuo vaappu. Aika kallis. Sitten tuosta Rapala kato 1435. Tuommoinen sadrappi, niin 7,7 €. Joo, sitten täällä on
vastakkaisella puolella Berkelin vaappua 1650, niin sehän on silloin 8 euroa. 8 euroa oli se. Sitten on, siinä on vaikka minkä näköistä vaappua. Tämä on vähän niin kuin ennen vanhaa olisi ollut kalakaverissa, että kappeet käytävät ja paljon tavaraa. Jos oot käynyt kalakaverissa, niin pistähän peukkua tai kommentto alle. Siellä oli ennen vanhaan kyllä hyvät tavarat ja Keijolla oli aina hyvät tarjoukset. Sitä piti Paltamosta Ouluun asiakseen Ambassadorin ostoa ajaa, kun oli mahdollista. 9900, kato tuollainen Depths Slide Swingeri, eli se on 53 euroa vaappu. Joo. Sitten on kato Baby Jack. Paljonko tuo maksaa Baby Jack? Tuohon 320. No otetaanpa tuosta pari Baby Jackia. Mikä tuo on? 2 otsia. Otahan tuosta tuommonen vielä. No niin. Tähän sitä muutama ostaa. Tuolla on kato tuonne kori. Otetaanpas tuo. No niin, sinne alkaa kato pikkuhiljaa rosetta löytymään. Sitten tässä on kato tuommonen pikkunen vaappu. 2 harakoukulla. Ihan hyvän näköinen. Saattaisi olla ahvenille estepeli. Sitten lukot on kato melko pieni, kun meikäläisen sormeni. Tuommoinen mikrokokoinen. Joo. Sitten jatku. Tuota ei kuvata tuota settää. Sori. Joo, kyllä sitä pitää olla rosetta näissä kaupoissa, jos meinaat kauppaa tehdä, että se on ihan turha ohuella valikoimalla lähteä. Siimahommat me jätetään. Täällä olisi vaikka miten hienoja siimoja, mutta me ei keskitytä nyt niihin. Siinä olisi perukemateriaalia. Paljonkohan täällä maksaa se varivaksen Shock Leaderi mono? Katsotaan tuossa, jos 3000, 2 tuossa se on 3800. Minä ostin tuota Kiinasta 3080. 16 euroa. Se on sama hintainen kuin Kiinassa. Nettikaupassa oli tämä. Kun olin siellä kalalla siellä Maledivellä, niin piti olla tukevampaa materiaalia siellä. Mielenkiintoista. Eikä. Tämähän on ihan ison näköinen myymälä. Siinä on uistinpaketteja, jos vaikka minkä näköisiä. Sitten Kelaa-puolelle. Made in Japan. No niin, täältä. Nyt kun osaisi näistä tietäisi, että mikä näistä on niinku hyvää, niin osaisi sanoa. Tuossa on Technicum Shimano. Tuossa 2,5 Technicumi. 84 000. Mitä maksaa semmonen 500 euroa, 450 on tuossa tuo 2,5 tonninen tuossa tuo Technicumi. Siinä on näköjään tommonen liipasinkoneisto päällä. Emme se niin hienoa tarvita, mutta ihan katsoa. Nämä on lukee Made in Japan. Sitten tässäkin on Steels. Tämän värikoodilla katon mistä maasta on. Made in Japan. Ois kyllä vaikka miten hienoja kelua. Siinä olisi kato Tatula haukikela 36 000. 400 ne. 195 euroa on tuossa tuo Tatula 400 ne. Joo. Sitten siinä olisi Chillion. Ois vaikka miten hyviä keloja täällä. Sitten siinä jos olisi Maledivelle lähtö, niin siitä saltikan mukaan. 25 tonnia. Ei se ehkä nui iso tarvitsisi meikäläisen. Siinä on 14. Kato Stella. Sama kela mikä on mulla sillä 14 tonninen. 129. 690 eurossa. Hyvät nuo varasälyttimet muuten noissa huomaatteko noissa kelloissa. Ois kauppialle. Siinä Winpoveri jos kato kuin 300 euroa. Joo. En tiedä. Saattaa olla, että tässä kun asuttaa naapurissa, niin saattaa olla, että käyn ostamassa vielä kelaan. Tässä pitää vähän Halosen Tommilta pikkusen kysyä apuja. Tommi on kaverissa on tuolla Paltamossa pitää mökkiä, niin Tommi on näihin japanikelloihin erikoistunut, niin mä kysytään ohjeita. Sitten on kaiken maailman painoja, siinä on jikikärkeä, sitten on pihtejä vaikka minkä näköisiä ja leikkureita ja sitten on tuommoisia ja on pojat rosetta tällä kaupassa. Sitten on kato otsavalopuoli.
LED-lensseri on tietenkin vahva. Ei ole Lumonite tänne iskenyt, kun ei ole Oulun miesten oma merkki tänne lentänyt vielä. Se on ihan hyvä tavara se Lumonite. En kyllä missään tapauksessa moiti sitä. Täällä on monesti nämä vavat niin pakattu tämmöisiin hienoisiin pakkauksiin. Ei niin kuin Suomessa meillä ole yhdetkään näin hienoissa paketeissa. Minusta tuo on ihan hyvä pakkaustyyli. Meillähän Suomessa suuri osa vavoista pakattaa näin. Siinä on Major Craftia näköjään. Tuommoinen mulla oli yksi tuolla Malediiveillä. Tuohon rasiapuolta kato on vaikka minkä näköistä. Tuttuja merkkejä on. Erikoisen näköisiä. Joo, sitten mennään tähän väliin. Siinä on kato Headsinker. Mihinhän tuota käytetään? En oo tuommoista nähnyt aikaisemmin. Nämä on tuohon merikalastukseen. Osaan tunnistan sen Malediivien reissun jälkeen, mutta osa ei sano mitään. Siellä oli kansannuita jotakin myytävänä. Sitten on jiggauksen, mutta koukkuja on melkoinen valikoima kansa. Sehän se kiinnostaa nyt kamaa katsoo kakkoskoko haukiuistelijalle. 7,92. 4 € 6 kappaleen erää. Mitä sitten? Siellä on kamaa katsoo. Tuolla on tuplakoukku, kato. 2 € 6 kappaletta. Niin tämä on, kun menet sinne Malediivelle kalalle, sitä puhutaan niinku speed jigging tai jigging. Eli tämä laitetaan siiman päähän tuosta yllältä kiinni. Ja tähän laitetaan monesti kalanpalane. Se vähän on semmoista huijausta ja niin urheilukalastusta, mutta anyway. Niin. Ja sitten se puotetaan 100-200 metriä. Niin sen takia se paino pitää olla monesti 180 grammaa tai 250 grammaa, että se menee sinne pohjaan edes. Ja sitten kun se on siellä pohjassa, sitä ruvetaan nypyttelemään ja siihen jytkähtää kalaa, niin se tuli vaikka minkä näköisiä. Kunhan saa editoitua ne videot, niin pääsette katsomaan, että minkä näköistä hommaa sekin oli. Ownerin koukkua olisi siinä. Siinä on kakkoskoko 600, eli se on 3 €. Saatan sanoa vähän väärin, mutta te osaatte tuosta netistä tarkkailla sitten paljonko on. Joo, niin näitä oli vaikka minkä näköisiä. Niitä jää pohjaan sitten siinä hirveästi sen jikkauksen aikana, niin sen takia niitä pitää olla mukana. Mutta se on niinku ikävä laji siinä mielessä, että jos tämmöisiä rupeat matkalaukussa 20 kuskaa, ne maksaa 200, jos ne painaa sen 250 grammaa kappaleen, niin sulla on äkkiä kilot täynnä. Sitten tässä on noita koukkuja noihin jikeihin. Ja sitten jos menet sinne kalastamaan sitä tunaa, niin sulla pitää nämä olla sitten tosi vahvat. Eli tossakin on heavy split ring, niin nämä on niinku siihen tai käyttöön tehty. Ei käy enää nämä meidän normaalit suomalaiset. Eli tossakin on 150 paanainen, niin se voisi siihen käydä. Mä en tiedä, sattuuko Jarno kahtelemaan tätä minun videoa, mutta se oli kyllä mukava reissu se, minkä touhusit meille sinne Malediivelle. Suosittelen lämpimästi, on kaikille kehunut, että jos on ollut mukavan kalareissu, niin kannattaa Jarnon mukana lähteä käymään Malediivelle. Joo, sitten täällä jatkuu vielä nämä koukut. Siinä on 3 kattoa ja 4 kattoa 0. Tämän kokoisella koukkulla me kalastettiin siellä. Siinä on Beakcakein koukku, katoppa. 5 kautta 0. Pikkusen iso. No tuossa on 9,90. Joo, hommat ei kun jatkuu. Täällä on, katoppa kun on stickbiteja. Paljonko painaa? 56 grammaa. Saisi ehkä. Mutta tuossa on kyllä niin hyvä näköinen stickbite, että joutuu tämä ostamaan. Se on nimittäin tuonne kun lähtee tuonne Malediiveille ensi kerralla, niin tällä minä saisin älyttömän ison kalan. No minä jätän sen vielä tuohon hyllyyn. Minä en nyt sitä vielä ota. Minä voin tuosta pistää Asterille tuohon ryhmän kuvaan. Jatketaanhan sitten vielä kierrosta. Täällä on viehepuolella edelleen ollaan. Siinä on siibas, mutta meillä kun ei Paltamossa ole siibassia, niin eikä ole sinne nyt lähtökalalle, niin sitä olisi mukava mennä joskus kalastamaan. Kyllä semmonenkin reissu vielä pitää tehdä. Joo. Sitten on jikikoukkua taas vähän se erinäköistä siipassihommaa ja siipasvapojakin ois. Ja jatketaanpa matkaa. Ei ole tämä meidän. Pikkusta jigiä. Hienon näköisiä on kyllä täällä tavarat.
Sitten on keitekkiä taas, easy shakeria on ja priming and tackle, hyvänäköinen pakkaus on siinä. Vaikuttaa sille, että nämä on niin lajiteltu kalalajien mukaan, että mitä nämä pyydät, niin sen mukaan on lajiteltu. Joo, sitten on taas pikkukoukko ja pikkukalla. Mä pyörätä ympäri, niin tarvitsee ängätä, kun tuossa herrasmies on. Joo. Ja sitten on viimeinen laji. Vielä muistutan semmosesta, että täällä on se tax-free homma. Eli tuossa kassalla, kun menet maksamaan näitä tavaroita, niin jos sulla menee yli 5000 jenin se ostos, niin sä saat suoraan kassalla alvin pois. Se on 10%. Niin kannattaa aina passi pitää mukana, jos täällä on liikkeellä, koska kannattaahan se alennus ottaa käyttöön. Nyt tultiin vielä tänne hanska-osastolle. Siinä olisi melko hyvät lukset. Nuo oli nimittäin siinä Maledivellä, kun heittää paljon. Ja sitten jos sulla on paksu kuitusiima ja sä etusormella pidät sitä siimaa kiinni, niin itse huomasin ainakin, en ollut ikinä ennen hanskaa tarvinnut. Mutta nyt sitten joudun hanskat ottamaan. Tommonen. Jätetään ne nyt siihen, ei kuitenkaan niitä sillä kerralla osteta. Sitten täällä on, kato, käytössä tämmöiset, ei ole niinku liivit, vaan tämmönen kelluke. Tätä pidetään, eli jos tipahat, niin tämä on sulla mukana. Niin koko liiviä ei monetkaan käydä täällä Aasian maassa. Muutamat ostokset tuli tehtyä täältä kaupasta. Eli ihan kivan näköinen kauppa. Tämmönen pikkunen tässä tien varressa bongasin, niin. Ei muuta kuin minä menen kassalle ja seuraavaan kertaan sitten. Kiitos.